Ratikkatikka, mitä sä täällä oot? Kato, ratikkabongari ilmi elävänä. Niin mä vai? Sitä mä tässä vaan mietin. Että osaanko mä käyttäytyä siellä ratikassa? No kai sä nyt ratikassa osaat käyttäytyä, ja jos et osaa, niin kysyt vaan rohkeasti joltain. Miten siellä niinku ollaan? En haluaisi ihan undulaatilta vaikuttaa. Pistää kaikki uuskato vähän ja aina jännittää. Kun se pysäkille tulee, niin venaa, että ovi aueta kunnolla ehtii. Vieläkään ei sisään mennä, venaa toinen tovi, että kaikki ulos ehtii, eiks on rehti? Pari ovista sisään nouhätä, reippaasti kun etenee, niin ei se sua jätä. Ollaan jo sisällä, niin alkaa koneen laulu, pysäkistä kertovassa näyttötaulu. Niin, että tässä vaan venataan, että muut on tullut ensin vaunusta ulos ja sitten mennään itse sisään. Kyllä, reippaasti pari ovista sisään. Pari ovista? Onko siellä jotain parittomiakin ovia? Päädyissä on pienemmät ovet, niistä tullaan ulos, mutta keskellä on 3 pari ovea, niistä reippaasti sisään. Selvä. On muuten komea tää pysäkki. Hei, kato! Täällä on tämmönen kiviraita maassa. Joo, se johdattaa kätevästi niille ensimmäisille parioville. Se on tehty näkövammaisia varten, mutta on sitä meille muillekin hyötyä. Selvä. Sitä piti muuten kysyä, että miten tämmönen lyhyempi koipinen, niin pitääkö sinne vaunuun hypähdellä niin kuin pyryharakka? Niin, ja montako kaveria sinne vaunuun edes mahtuu? Yli 250 se sisään vetää. Pituutta 2,5 bussia. Pyörätuolia, vaunua, rollaattori setää. Kaiken ikäistä Liisa sekä Jussi. Ja painaa 10 norsun verran. Ei sekunnissa stoppaa, mieti toisen kerran. Siis valppana ollaan liikenteessä, jos ratikka näkyy sun eessä. Se on meidän, se on teidän, se on kaikkien ratikka. On siinä tilaa, itsesi hilaa. Se on kaikkien ratikka. Se on meidän, se on teidän, se on kaikkien ratikka. On siinä tilaa, itsesi hilaa. Se on kaikkien ratikka. Eli ei tarvitse hypähdellä ollenkaan. No ei, kuule, todella esteetöntä menoa. Sinne voi mennä pyörätuolin tai rollaattorin tai lastenvaunujen kanssa. No se on hyvä. Tiedätkö mitä? No. Mä oon hankkinut lemmiki. Mulla on oikein kuva täällä mun puhelimessa. Kato. Sen nimi on Miisa. Eikö se ole aikaa söpö? No on söpö. Kyllä se voi ottaa mukaan sinne. Ai Miisa vai? Ratikkaa! Se on meidän, se on teidän. Kaikkien ratikka! Juu. Eli tällä kännykällä voit maksaa tai Nysse mobiili käy kanssa siellä. Niin, mä kuulinkin, että käteinen ei käy siellä ratikassa. Mut onneksi on tää puhelin tai sitten se matkakortti. Kyllä. Hei, mut kun sä oot toden paikallisvisertäjä, niin voitko kertoa, että mihin kaikkialla sillä pääsee sitten sillä ratikalla? Tietäjät tietää. Olen pelkkänä korvana. Appi näyttää. Anteeksi? Niin, siis siellä on tietenkin ne kuulutukset tai sitten se reittikartta, mutta tää puhelimen appi, Nysse mobiili, on meinaa kätevä. Eli voi vaan sitten hypätä ratikan kyytiin ja antaa kiskojen viedä. Kyllä näin on. Pyynikin torilta ratikkaan hyppään, matkustaan nyt saan. Tuulen suussa pipan päästä nyppään, keskustorilta jatketaan. Ja Koskipuiston kohtaan näki, rautatieasemalta ylämäki jää. Tullin pysäkillä joku muu, sammon aukiosta haarautuu. Oikealle Karran kolmosella on ensin Kaleva. Puintikeskuksessa sais polskutella, Hakametsässä luistella. On Turtola, Hallila, Pohjois-Hervanta, on opiskelijakeskusta ja kampustansa. Etelä-Hervantaan kun näyttää nenä, Hervantajärvi se on viimeisenä. Olla saan mä iloinen, linjat 3 ja 1. Ja sitten palataankin siihen haarautumiskohtaan.
Ykkösen linja kuljettaapi. Kalevan kirkko on eka stoppi. Ja seuraavana vuoron saapi Hippos. Aina jotain oppi sairaalaan, jos matkan suuntaus pysäkin nimi. Silloin on taus Kaupin kampus pääteasemana. Silloin ollaan me kauimpana. Oulassaan mä iloinen. Linjat 3 ja 1.